Moi! Me ollaan lääketieteen opiskelijoiden järjestöstä Fimsikistä ja me järjestetään nuorille vertaiskasvatuksellisia seksuaali- ja mielenterveystunteja Oulussa, Kuopiossa, Tampereella, Turussa ja Helsingissä. Sulle, eli seksistä, unelmista, lemmenleikeistä ja ehkäisystä, on seksuaaliterveysprojekti, joka tukee nuorten seksuaalikasvatusta. Tunneilla keskustellaan muun muassa ihmissuhteista ja ehkäisystä sekä puretaan myyttejä ja harhakäsityksiä sukupuolesta että seksuaalisuudesta. Mulle, eli mielenterveydestä, uskaliaisuudesta, luonteesta, lempeydestä ja elämästä, on mielenterveysprojekti, jossa keskustelemme nuorten kanssa mielenterveyden kokonaisuudesta, tunnetaidoista ja stressinhallinnasta. Pyrimme rikkomaan myös mielenterveyteen liittyviä väärinkäsityksiä ja stigmaa. Tunneilla pyrimme tarjoamaan nuorille turvallisen ja vuorovaikutteisen tilan käsitellä näitä teemoja sekä herääviä tunteita ja ajatuksia. Luodaan yhdessä merkityksellisiä hetkiä nuorten kanssa.